ja luen täältä vaalitoimikunnan pöytäkirjan, eli pöytäkirja Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen Finland sosiaalidemokraattiska partii 44. varsinaisen puoluekokouksen perjantaina 9. päivänä toukokuuta 2014 suoritetun puoluehallituksen puheenjohtajan vaalin ääntenlaskinnan pöytäkirja. Ääntenlaska aloitettiin tänään päivänä kello 11.30. Saapuvilla olivat kaikki puoluekokouksen nimeämät vaalitoimikunnan jäsenet ja sihteerit. Suoritetussa puoluehallituksen puheenjohtajan vaalissa annettiin ääniä seuraavasti. Vaalissa oli yhteensä 500 äänioikeutettua edustajaa. Vaalitoimituksen äänestysliput oli pudotettava 4 vaaliurnaan. Yhteensä vaaliurniin oli pudotettu 500 äänestyslippua, joista oli hyväksyttyjä 500. Eli